No niin, kello alkaa olla lähemmäs 9:30 ja aika hyvin tässä ollaan rinkattu pakattuna pikkuhiljaa. Vähän jotain kamaa vielä uupuu. Tai ei uupu, mutta ei ole laitettu. Kohta alkaa olla kämppä kunnossa ja ei muuta kuin nokka kohti pohjasta. Reissu alkaa suomalaisen kesän tyypillisessä sääilmassa. Tuossa äsken satoi vielä huomattavasti enemmän, mutta nyt alkaa vähän helpottaa. Sitten päästiin autoon asti ja tässä ehkä semmonen pikku juttu, että munhan ei tosiaan tarkoitus hankkia ajokortti tässä kevään aikana, mutta eihän mä saatana tumpelo sitä saanut aikaan vielä. Ja nyt on semmonen juttu, että Iina joutuu tässä sitten ajelemaan yhteensä semmonen 15 tuntia. Lähtöpaikka on täältä Turusta ja tarkoitus olisi päästä Nikkaluoktaan Ruottiin, että kilometrejä tulee ja ajo on pitkää ja mä koitan heittää varmaan tyhmiä vitsejä tässä matkan varrella. Millä fiiliksi, Niina? Ihan jees, ei mitään. Vähän ehkä jännittää, mut eiköhän tää tästä. Eiköhän tää tästä. Tässä olisi niinku, jos nyt mentäis ihan suunnitelmien mukaan, niin seuraava yö vietettäis pellossa. Mapsin mukaan 863 kilometriä, 9 tuntia ja 57 minuuttia. Hyi saatana. Menty. Vieläkö jaksaa? Jaksaa. Ollaan nyt Lapuan kohdilla ja seuraavaksi varmaan koitetaan etsiä joku ruokapaikka mahdollisesti. Päästään vähän ottaa murua tissialle. Noniin, selvittiin pelloon asti. On se Iina vaan supernainen. Vitsi, päälle 10 tuntia ajoa tossa noin. Meininki on aika hardcore. Jäätiin tämmösen Korpikosken grillin kohdalle. Tää nyt ei oo silleen ehkä ihanteellisi paikka missä yleensä oltais, mutta nyt on ehkä vähän semmonen, että ei jaksa enää miettiä ja pohtii liikaa, että tässä on kuitenkin koko päivä menty ja ihmetelty, niin nyt ehkä vähän semmoista rauhoittumista, ja ehkä tuossa takana näkyykin. Siellä on matkailuauto rivissä. Mut semmonen juttu, mikä tästä tekee vielä mukavampaa, on tää, että oltais periaatteessa voitu pystyttää teltta tohon, mutta sit tuli vähän laiskotus päälle. Ja mä voin näyttää mikä meidän ratkaisu on. Tossa on meidän keittiö. Laitetaan se tohon vielä. Tännehän tulee sitten meidän jalat. Ja päät on tuolla. Saas nähdä kuin mukavaa herätä aamulla. Tää on niinku jännä, että täällä Lapissa on ollut nyt mun mielestä lämpimämpi kuin Turussa esimerkiksi ollessa. Ja tosissaan tänne sitten. Tässä on mun paikka, tuossa vieressä Iina ja
täytyy vaan varoa, että täällä on niinku tämmösiä sit kaikkia kivoja ja sen semmoista, mutta eiköhän täällä yhden yön nuku, ja jos ei, niin nukkuu ensi yön paremmin. Ei tää mikään saaristo oo, mut onneksi täällä niinku pärjää tosi hyvin tämmösten kartellihuivien kukaan. En tiedä näkyyhän tähän kameraan, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa itikkaa vähän olee. Ei mitenkään järjettömästi, mutta sillehän sopivasti. Noniin. Niin, just näin. No hyvää huomenta. Kello on 7:30. 7:30 ja täällä herätti auton takapenkiltä. Tai no, mitä se nyt ottaa? Takapenkki tavaratila. Me taidettiin mennä sus 2 aikaan nukkuu. Kello on tosissaan 7:30, että vasta niinku huonompiakin yöunia nukkunut aivan varmasti. Että vai mitä mieltä? Eikö siihen varmaan kohta aamukahvit ja sen jälkeen pitäisi lähteä varmaan pelloon. Eikö pelloon, kun vitun nikkaluokkaa jatketaan ihmettelyä. Täällä haisee krapula. Haiseeko? Haisee. Ootko se sinä? Oot sä. Mä haisen krapulalle. Vanhalle jallulle. Päästiin perille Nikkaluoktaa. Helvetin komeet lumisia vuoria ja huippuja. Syötiin tossa vähän ja ihmeteltiin ja juotiin kaffetta ja nyt on niinku vähän, kun meillä oli alun perin tuo ajatus, että mentäis tuommoista reittiä periaatteessa no mä näytän tästä. Tää on ollut meidän alkuperäinen suunnitelma, että me tultais niinku näin. Ja sit tavallaan tässä kohtaa katkeesti jäi, me mentäisikin täältä tänne Tarfalaan. Mut nyt tulikin mieleen, että täältäkin menisi reitti suoraan kanssa tänne. Ja tässä nyt vähän pohditaan. Tässä olisi tietty hyvänä puolena meille se ihmisvihaajille, että täällä tuskin on ihan niin paljon populaa. Kun tää on just tää, mikä vie Kebnekaiselle, niin se on varmasti hyvinkin täynnä, mut tässä nyt sit vähän pohdiskellaan, että kumpi olisi parempi. Kyllä on niinku nyt jo lämmin. Ensimmäiset kilometrit, mitä ollaanko edes 2 kilometriä tultu vielä? Ei varmaan. Soijaa pukkaa. Joo, kyllä taas muistaa miltä tää rinkan kantaminen tuntuu. Onks hikoiltu vähintään jallupullon verran? Vähintään. Oi vittu. Kyllä se tästä taas. Ekat kilsat aina vaikeimmat. Aina vaikeimmat. Mut joo. Eihän meillä sinällään tälle päivään mikään kauhean kiire olekaan, että itse asiassa me ollaan varmaan vähän niin kuin jopa etuajassa aikataulusta, mitä me ollaan tässä mietitty, niin tänään voidaan ottaa aika rennosti kuitenkin. Ehkä. Joo. Että. Oi vittu, että opreet. Älä. Se jysähti. Ei oo jumalauta. Jumalautaa. Heiluu niinku ihan oikeesti. No niin, nyt tehtiin päätös.
tuossa tuon yhden sillan jälkeen, että me tosissaan lähdetään nyt tänne vähän eri polulle. Tässä on vaan vähän semmonen, että ollaan vieraassa maastossa. Ja vaikka Iina onkin maailman paras kartanlukija, niin tässä voi olla vähän, että en mä nyt sano, että me eksytään, mutta ei oikein tiedä, että kuinka rankka toi matka tulee sitten olemaan ja mitä kaikkea siitä sitten löytyy, mutta tässä oli vähän vaihtoehtona niin kuin jatkaa samaa polkua, kun kaikki menee Kebnekaiselle ja sieltä takaisin tai sitten hypätä tänne, mutta me nyt tehtiin se ratkaisu sitten näköjään, että me tultiin tänne. Ensimmäinen nousu selätetty, eipä siinä mitään. Alkaa vähän tuntumaan tossa. Ollaan tultu tätä mettätietä ja vähän noustaan näköjään taas. Ja piti äsken mennä tommosen suoalueen ylittää kanssa ennen nousua. Ja no, tämmöstä tää on. Joko Iina kiinnostais etelässä rantaloma? Ei kiitos. Ei kiitos. Let's go. Ollaan muuten sit noustu vähän saatanasti jo. Pakko myöntää, että kyllä se eka päivä aina rankkaa, mutta tää on kyllä aika hyvin lähtenyt kyllä luulot pois taas ja ehkä oma semmonen todellisuuskatsaus omaan kuntoon myös. Toki on tässä nyt rinkka selässä ja mennään tämmöstä tosi ohutta polkua. Ja niin. Ja ylöspäin. Tunti nousuu ja Mut on tää ihan uskomattoman näköistä. Aivan uskomattoman näköistä. En tiedä tallentuuko kameraa hyvin, mutta aivan uskomattoman näköistä. Tän takia sitä kiipeillään ylöspäin. Ai hitto vielä. Nousu jatkuu ja nyt täytyy sanoa, että alkaa aika pahasti jo hapottaa. Ollaan menty taas hetken matkaa ja maisemat on mitä kauneimmat, mutta kyllä vähän ottaa. Joo, 5 tuntia kävelty ja otettu tossa tommonen aika raffi nousu, tommonen niinku kilometri suunnilleen ja alkaa kyllä vähän niinku tuntumaan mutta maisemat on kyllä mä en oo ikinä nähnyt mitään tämmöstä. Et itelle tää on niinku tosi niinku siistiä ja varmasti kyllä Iinallekin. Tuolla on en tiedä näkyykö taas tällä kameralla, mutta tuo on kauempana kuin tommonen, en nyt tiedä mikä vuori toi jo, mutta iso ja luminen. Mutta joo, me pistetään leiri kasaan ja aletaan ottaa vähän rentsisti ja kokkailee ja sen semmoista. No niin, meillä oli tarkoitus syödä tänään makkispekkikset. Mutta nyt on sen verran kovaa sadetta ollut, että ei natsaa. Nyt mennään sitten pussiruuilla. Elikkä vedenkeittohommiin. Mitäs Iinalla? Jotain superherkkua? Joo, ei se auta. Täällä on tällaista kana sötkötysasiaa. Nice. Itellä on tommonen pastaa juustokastikkeessa ja sit en oo ikinä kokeillut, mutta Jöransin kebab. Kattellaan. Vähän harmittaa tietysti, mutta ei noita oikein uskalla öljyä tossa telta eteisessäkään pannulla käyttää, niin
Ja ulos ei niinku oikein voi mennä, siellä tulee aika rankasti vettä tällä hetkellä. No niin. Piti eilen tosissaan varmaan illalla sit kuvata joku kuva kartasta, että paljonko ollaan edetty, mutta eipä sitä sitten tullut. Elikkä täältähän me lähdettiin Nikkaluoktasta. Ja sitten me tultiin reittiä tähän sillalle, jonka jälkeen me päätettiinkin, että ei tulla katsota perusreittiä täältä tänne Tarfalan laaksoon, vaan me lähdettiinkin sitten tosissaan Nikkaluoktasta, otettiin tämmönen pienempi polku ja käveltiin tänne. Ja sen jälkeen jatkettiin matkaa eteenpäin ja me ollaan suunnilleen tässä kohtaa teltan kanssa tällä hetkellä. Ja meidän tarkoitus olisi nyt päästä jokseenkin tänne, paikantaa tämmöiset 2 pienempää lätäkköä täältä, tietää vähän missä ollaan. Se on aina kiva kun täällä menee. Ja sen jälkeen meidän vaihtoehdot on vähän niinku, mennäänkö tähän tielle, tulla sieltä alas, mennä tänne Tarfalaan, jatkaa täältä jotenkin hurjasti, sitten tietysti tulee jonkun verran lenkkiä. Tai sitten meidän ajatuksena oli, että oltaisiin menty tuohon Kekkostoppenille ja tultaisiin sieltä sitten takaisin tälle tielle ja tänne Tarfalaan. Stuukanit, että tässä on nyt vähän vielä auki, että mitä kautta mennään ja minne, että se tietysti selviää, että sit kun päästään tosissaan tänne ihmettelee vähän paremmin, mutta pointtina kuitenkin, että täältä jostain ja loppujen lopulta meidän täystavoite tai päätavoite olisi päästä tänne Kaaskasat Jookkan päälle, mikä on sitten päälle 2 kilometrin vuoria. Joo. Tähän täytyy kyllä kuvata, että täytyy siis sanoa, että maisemat täällä on kyllä ollut aikaista ja huikeet. Tänään on yllättävän hyvin paistanut aurinkokin. Ja ai että. Komeeta täällä on. Ihan saakeli komeeta. Mutta en tiedä. Nice. Noniin, päästiin lumikohdan yli ja porotkin lopetti seuraamasta. Ja jonkun matkaa päästy tosiaan tätä Kekkosta nyt ylöspäin. Menee tämmöisiä kauniita puroja ja kaikkea, mutta tää meidän niinku ajatus tässä nyt on, että tonne ylös pitäisi päästä. Mut haluttais tietenkin löytää joku kohta, missä jos lunta ihan niin paljon. Ja se nyt tässä kohtaa se näyttää vähän haastavalta. Katsotaan vähän eteenpäin, jos sieltä aukenisi joku paikka, ja jos ei tietty aukeen, niin sit se on mentävä jotain toista kautta.
Noniin, ollaan nyt sen verran korkealla, että saatiin kepsi toimimaan ja tossa päästiin tuon yhden kummun päälle ja siellä on tommonen, ei näy enää varmaan, mutta tommonen kiviröykkiö ja me mietittiin, että se olisi ollut sitten Kekkonen, mutta saatiin kepsi päälle ja ei ollutkaan, niin Kekkonen on tuolla ja sinne me mennään nyt loistokasta. Noniin, nyt päästiin Kekkostoppenille. Maisemat on jylhät, ettenkö sanois. On kyllä komiaa ja on kyllä kaunista. Ei voi Huhhuh. Tää nyt on vielä meidän reissulla sitten tämmönen pikkusempi vuori, että Kaaskasat Joukka, mikä on ilmeisesti, en uskalla taas sanoa mikä se täällä on, mutta joku näistä tuolla edessäpäin. Ja voi olla, ettei edes ihan näy tähän, että se on ton takana niin, vielä tuolla. Ton kumpuleen takana, mutta siellä on sit varmaan semmonen ihan huolellinen kiipeäminen ja ihmettely. Et täytyy nyt varmaan katsoa ihan ylipäänsä, että kuinka paljon siellä on vielä luntakin. Et nyt on ihan ennätyskylmä kevät ja kesä on ollut ihan Etelä-Suomessakin ja selvästi myös täällä. No niin, nyt päästiin siihen, mitä ollaan odotettu jo eilisillasta asti. Kyllä, eli makkaraperunoita. Makkaraperunoita ja on kuulkaa, on mausteita. Ja on mausteita, on majoneesi, on ketsuppia. Meillä on tosiaan tämmöistä ihan peruskapanosin makumakkaraa, salami cheddar ja mummonranuja. Saa nähdä kuinka muussiksi ne on mennyt torin. Ei ne kyllä itse asiassa oo. Noniin. On jopa kokonaisia raneksia. Joo. Nice. Ei tarvitse syödä peruna muussia raneksien tilalla. Asiaa. Eipä siinä. Me ruvetaan pilkkomaan näitä vähän ja syöpöttelemään. Ja tässä voisin kyllä sanoa, että ei keksi paljon hienompaa paikkaa syödä niinku makkaraperunoita kuin täällä. No, mitäs mieltä? Toimii. Ihan sairaan hyvä. Ai vitsi. Joo, mäkin sammutan tän, niin pääsee itse popsimaan. Iina sanoisi just, että ylhäältä näkyy Tarpalan laakso. Tässä on varmaan joku heidän masto ja me ollaan mietitty, että on ollut tommosia alueita, kun ei puhelimet tai ei ollut verkkoa ollenkaan. Ja nyt sitä sitten taas on ollut ihan hyvinkin, niin voisiko siinä olla syy? En ole ihan varma, mutta tullaan nyt itekin kattoo. Tää on se, mihin me ollaan koko ajan tähdätty. Oi vittu! Vittu! Me päästiin tänne. Oi samperi. Tuolla näkyy, ei varmaan näy kameraa, mutta tuolla kaukana tuolla alhaalla näkyy noi rakennukset. Siellä on toi Tarfala Station, mikä se oli? Tarfala Stugan. Juu, molemmat. Sinne on tavallaan, tai johonkin tonne tarkoitus sit päästä vielä tänään ja jäädä sinne sitten yössä. Jep. Ja tässä on kyllä nyt pakko sanoa sellainen, että kuvat mitä mä oon nähnyt täältä kesällä, tuolla ei todellakaan noin paljon lunta ollut missään vaiheessa. Plus tossa pitäisi olla ihan selvän näköinen järvi tai lampi. Nyt se on ihan lumenpeitossa edelleen. Jep. Me
Meillä oli Topinkaan veto, että jos mä menen uimaan tonne järveen. Niin. Mutta toi näyttää vähän siltä, että tonne ei kyllä edes pääse uimaan. Jep. Täytyy nyt vähän miettiä varmaan myös huiputusta. Että... Mikä fiilis? Aika hito hyvä. Tosi tunteikas ollut moneen otteeseen tässä. Ja vaikka alku olikin semmoista pärräämistä, kiukuttelua ja muuta, niin nyt on kyllä niinku, varsinkin nyt kun näki ton kaskasaatioukka ja muut, niin aika sanattomaksi on vetänyt ja saa taas tämmöistä uutta energiaa. Nyt on vaan tämmönen helvetin jyrkkä kivikko vedettävänä alaspäin. Mut periaatteessa sit kun me ollaan päästy sinne alas, niin ei muuta kuin ruveta etsiä leiripaikkaa ja sit voi ottaa niinku ihan rennosti loppupäivä. Kyllä. Kyllä. Matka jatkukoon siis alaspäin. Nyt on kyllä myönnettävä, että tuli kyllä semikuumottava kohta. Tässä on kaikki tämmöiset isot lohkarat, on ihan tämmöistä irtokiveä. Ja... Niin en tiedä sitten, että... Ei tässä kyllä oikein niinku... Että jos tästä menisi alas, ja tuolla ei olekaan ihan hirveästi lunta, niin sieltähän voisi niinku liukua perseellä tämän viimeisen lumipätkän. Mitäs siihen sanot? Ei huono. Mä en vaan tiedä kuinka vähän lunta tuolla on. Tai niinku silleen, että onko siellä heti joku kivi persereijässä kun niinku 2 metriä. Niin. Mut katsotaan mihin päädytään. Yhtäkkiä tullaankin taas lunta alas. Ui saatana, tää on liukasta. Me mietittiin jo, että oltais koettu liusuuttaa, mutta tässä on sen verran iso rakkaa ja muuta kaikkea tuossa alla. Ja tässä on ihan tämmösiä odottamattomia syvennyksiä, niin ei ehkä uskalla, että on tosissaan joku kivi vielä perseessä. Ei jumalauta toi Iina liukutaan sitten alas, niin kai se täytyy sit itekin. Ui saatana, yrittää. Miten se mahtoo liukua? Tässä ei alas niin näin. Ui saakeli. Ai vittu! Ai vittu! Muija vaan lähti. Mä katsoin, että no perkele, kai se on siinä munkin tultava perässä. Ja sit takas nää on kyllä tosi isoja lohkareita mitä täällä on, niin täytyy kyllä taas kyllä keskittyä oikein huolella. Tässä olisi siinä kyllä kans taas aika pitkä lumimäki. Ei päästykään liukumaan, oli sen verran loiva. Ei tullut muuta kuin meitsille märkä perse. Semmoista se on välillä. Mut vittu, siis tsiikatkaa tätä paikkaa oikeastaan niinku... Siis ihan hullut maisemat, niin mitä mä en tajua. Ei tässä on niinku mitään järkeä. Tää on jotenkin... Kannatti kyllä valita se reitti ehdottomasti. Tai se, missä ei ollut reittiä ehdottomasti, mutta anyways, any case. Jatketaan!
melkoinen matka käveltiin. Nyt on niinku päivä kävelyt suoritettu ja en tiedä kuinka paljon tuli kilometrejä tai muutakaan, mutta sanottaisiko näin, että ihan kiitettävästi. Ja sitten tuli tietty nousua ja laskua myös ihan kiitettävästi. Ja tuolta kun kuvailtiin huippua tuolla, niin kyllä siinä alkoi olemaan jo, että ei vitsi, että nyt on päästy määränpäähän, mutta kyllä sieltä vielä kesti tulla semmonen, en tiedä kuinka kauan, tarpeeksi kauan. Viime yö meni vähän levottomasti, ilmeisesti molemmilla ja molemmat teki vähän jotain outoja uniakin ja en tiedä sitten oliko liskodisko päällä vai mikä. Mutta eihän meidän retkikunnan nimi muuten oiskaan Darrassa vuorille, jos ei tämmöisiä kaikennäköisiä hassuja olotiloja tulisi. No ei. Tästä päivästä jäänyt kyllä erittäin hyvät fiilikset. Itselle ehkä vähän väsynyt, mutta niin kuuluu ollakin. Musta tuntuu, että jos tämmöisiä reissuja tekee, niin kyllä sun kuuluukin olla väsynyt. Aina unohtaa tämmöisten kuvauksen, mutta nyt on iltaherkuksi, iltaherkuksi kaakao. Ja mulla on tämmöstä, onkohan tää sit joku pasta carbonara, ja mihin ollaan lisätty sitten ite kuivatettua naudanjauhelihaa, sit sieltä taisi olla tilkka kananjauhelihaa kuivatettuna ja sitten kuivatettua sinihomejuustoa. Pitäisi ihan olla toimivaa kyllä. Toivotaan näin. Ja huomenta täältä Tarpalon laaksosta. 3. päivä alkaa tästä ja tuossa aikaisemmin kuvailinkin jo vähän maisemia 6 aikaa, että kello on nyt semmoista 8. Ollaan tässä heräilty ja varmaan seuraavaksi sitten vähän kaffea. Ajatuksena olisi myös siis samalla keittää sitten vedet ja laittaa tuonne ruokatermokseen, että ja tietty termokseen sitten noin kuivaruuat, niin ne on sitten tuossa jossain muutaman tunnin päästä vielä oikein syömäkelpoisia. Yö meni ihan ok. Tai sanotaanko näin, että yö lähti ihan ok. Siinä nukkui ihan kivasti, ilma oli tosi hyvä, mukava ja jossain kohtaa kyllä tuli niin tosi kylmä. Oikein huomasi, että kasvoille oli kylmä ja sitten kun perse oli teltan reunaa vasten, niin kyllä sieltä hohkas kylmää ilmaa. Mut sitten taas kun aurinko alkoi nousemaan, niin helpotti kyllä huomattavan paljon ja tuntui, että molemmilla on naamat ainakin täällä vähän turvoksissa, että ei oikein tiedä, että ollaanko ryypätty vai retkeilty, mutta eipä tämä menoa haittaa. Ja siis sanotaanko näin, että ei näihin maisemiin ole hullumpi heräillä tässä aamulla. Iina siellä lähti hakemaankin vähän vettä, saadaan siitä sitä kahvia ja näin. Tonne meidän sit pitäisi kiipeillä. Vähän jännittää ja tietysti tästä kuvakulmasta ei edes näytä niin pahalta mun mielestä kuin tuolta ylhäältä. Mut katsotaan. En tiedä. Aika kunnianhimoinen tavoite tosiaan, mut mennään silleen miten parhaaksi nähdään. Huipulle tietenkin tähdätään, mut katsotaan. Edelleen ilma on kuin morsian, että se on ainakin puolellamme. Se on. Mut nähtäväksi jää. Sitten varmaan ei muuta kuin lähdetään kävelemään. Se on kiipeämään. Niin, kiipeämään ehkä ennemminkin. Tässä ollaan nyt vuosi puhuttu tosiaan tästä, että ja tonne mennään ja nyt kun se on tässä käsillä, niin nyt se vähän sitten totta kai alkaa jännittämään ja tuntuu vähän hurjalta ja näin, mutta ollaan puhuttu tässä aika paljon kuitenkin siitä, että pidetään semmonen tietynlainen järki kädessä ja realismi, ettei lähdetä ihan vittu sekoilemaan tonne. Joo, nyt on kuitenkin oikeasti jo vähän vaarallinenkin toi maasto ja tolleen, niin täytyy ottaa kuitenkin varman päälle. Ja just ollut ennätyskylmät kevät ja kesä, lunta on ehkä vähän normaalia enemmän ja simmottis, mutta joo.
Lähetään. En mä tiedä. Lähetään koittaa. No niin. Tästä se lähtee. Sitten mennään. Jotain silleen todella positiivista tähän päivään ja tähän huiputukseen. Jos mennään tosiaan päiväreput selässä, niin tuntuu heti huomattavasti kevyemmältä, kun ei oo tommoista melkein 20 kiloa selässä, niin helpottaa jo heti kummasti tätä etenemistä. Tuntuuko jos painoa selässä ollenkaan? Jep. Okei, nyt on niinku kyllä semmoista haista vittu lunta taas, että oi saatana, nee. Ei perkele. Se on heti kun tullaan vähänkin tälleen kivikoiden reunoille, niin se on heti tämmöstä sohjosta. Ja ui vittu, niin justiinsa. Et tässä on niinku jo varmaan poltettu päivän kalorit ennen kuin päästään tuohon saatana vuoren juurelle. Darrassa, mutta No hyvät alkulämmöt tuli kyllä tosta niinku. Tai tästä lumesta kävelystä ennen kuin päästään tosiaan tonne. Jaha. Ja taas mentiin saatana! Täällä kahlataan ihan tosissaan polvia myöden. Täällä vitun lumessa. Tosi lämmin täällä on. Tää on jotenkin tosi outoa kyllä mennä tämmöstä kunnon lunta pitkin ja silti niinku ihan helposti tämmösen teknisen paidan kanssa. Mutta nyt aletaan olemaan vähän niinku tässä vuoren rinteellä ja okei, todellisuus alkaa selvenee erittäin nopeasti. Ei ole paljon tultu eteenpäin. Nyt alkaa niinku hapottaa. Joo, hengästyttää kyllä jo nyt. Toi auringonpaiste on kiva, mutta se kyllä pistää niskaa hikeä. Joo, eikä käy yhtään tuuli. Joo, täällä ei kyllä tule niinku ollenkaan. Siis tää oli taas ehkä vähän tämmönen, että oltiin just perehdytty alkujaan siihen, että täällä on vaan tosi kylmä ja tuulee tosi paljon. Nyt eikä täällä ei ole siis todellakaan kylmä. Täällä on ennemminkin kuuma, että tälleenkin on kuuma, eikä tuule virettäkään. Melkein voisi ilman paitaa vetää, mutta Jep. Mut jatketaanko me? Jatketaan, ei muuta kuin ylöspäin. Mattohykku ylös. Okei. En lähde valehtelemaan, tähän vitun raskasta. Me päästiin tavallaan toi ensimmäinen pätkä tuolta ja hapottaa ihan vittuna jo. Mä en tiedä, että me ollaan tultu aika reipasta tahtia. Et ehkä vois vähän ottaa chillimmin, mutta sit toisaalta se on kiva aina, että on joku määränpää. Esimerkiksi nyt me tultiin tämmöisellä pikku rakkapätkälle, mutta tuolla meillä vasta nousu alkaa. Mutta me ollaan nyt varattu tähän niin koko päivän aikaa, niin periaatteessa ei sinällään mitään hätää, mutta Niin, ja tietty nää on vasta aamu ekat kilometrit, että nää nyt on aina ne pahimmat ylipäätään, mutta ei se tässä kyllä helpota ainakaan. Mutta no ei, ja kun miettii, että meillä on 2 viimeistä päivää ollut periaatteessa pelkkää nousua. Et periaatteessa me pikkusen on tullut jossain kohtaa jotain tasasta, mutta ja sit ainut lasku oli toi tuolta helvetin isolta rakkakiviltä. Ja oli siis se hyvä pätkä kyllä liukuukin lumessa. no näissä mittakaavoissa ei ollut hirveän pitkä pätkä kuitenkaan, mutta no joo. Jotain hyödytti meidän menoa. Jep, mutta täältä jos lähdetään liukuun, niin täällä on kyllä liuvuttava. Ja mehän liuutaan.
taas huomaa, että on pakko vaan ottaa niinku ihan varmaan 5 metrin välein tommosia pieniä taukoja, että hapottaa ihan vittuna. Ei saatana. Kaikkea sitä ryhtyykin. Päästiin tänne rakkaalle asti. Pakko myöntää, että tää on kyllä raffia. Tää on niinku raffia setti ollut koko matka. Ja en tiedä miten tästä niinku helpottuu. Että tää on ihan... Tätä saa mennä niinku nelinkontiin sitten ylös. Vähän on... Ensimmäistä kertaa iteltäis vähän tämmönen epätoivoinen olo tätä kiivetes, mut mä jotenkin haluaisin uskoa siihen, että kun me päästään tää vitun rakkalosta ylös, niin siellä sit tulisi semmonen tasaisempi kohtaus hetkeksi aikaa. Mut sitten ollaan nähty, tuolta on tullut semmosia pienimuotoisia lumivyöryjä tässä koko ajan. Et jostain tuntuu tippuvaa koko ajan vähän niinku lunta. Ei siinä, että sitä nyt sinällään tarvitsisi varoa tai näin, mutta kyllä se ehkä vähän muistuttelee olemassaolosta. Tää on aivan saatana jyrkkä. Aivan saatana jyrkkä. Et meidän täytyy nyt vähän... Jäädäänkö taas saa vähän hengitystä? Jäädään vaan tähän. Meillä aina lähtee kauhean vitun vauhti. Niin lähtee. Herran Jumala, me ollaan korkealla. Ei me ollaan menossa. Juu, elikkäs päästiin nyt sen siihen U-kohtaan, missä tuosta aikaisemminkin puhuttiin. Ja toi oli ihan julmetun jyrkkä nousu. Aivan julmettoman jyrkkää nousua. Ja se katkaa näitä maisemia täältä. Nää on ihan aivan vitun hulluja. Ja me tultiin nyt vähän niinku semmoseen tulokseen, että me ei jatketa tästä pidemmälle. Että ihan vaan sen takia, että meillä ei oikeasti semmoista hirveätä kokemusta. Ja tänä vuonna lunta on todellakin niin paljon, että menee ihan hulluksi. Katsotaan, mä käännän ton kameran. Elikkä periaatteessa me lähdettäisiin kiertämään niinku täältä. Sitten meidän täytyisi tuoda tätä harjannetta ylös täältä. Ja tästä katsottuna toi on pelkkää, niinku aivan pelkkää lunta. Me lähtiin toi huippu tosta ja sekin oli aivan pelkkää lunta, niin Joo, ja toi ei tosiaan se ole se huippu, vaan se on vasta ton takana tuolla. Jep, täysin totta. Ja kun me tänne reissulle lähettiin, niin me sovittiin, että me ei tulla tänne kuolemaan. Musta tuntuu, että me niinku tavallaan nyt jo ollaan saavutettu ihan järjettömän
siistejä juttuja tullaan saavuttaa. Ja se, että me päästiin tänne asti. Katsotaan, nostetaan tosta. Tuolta tultiin ihan alhaalta. Tää on mun mielestä jo itsessään järjet. Ja se, että niinku, ei mua ainakaan harmita yhtään että täytyy niinku tunnistaa vähän se, että mihin on myös kykenevä. Ja musta tuntuu, että tää on meille oikein tarpeeksi. Ja tästä on ihan järjettömän, niin kuin sanoinkin jo, että järjettömän hyvät maisemat ja ihan järjettömän hyvä meininki on ollut kyllä. Että... Kyllä. Toi on mun muija. Sitten alkaakin kuumottavampi osuus, eli lähdetään alaspäin samaa saatana jyrkkää rakkaa. Että nyt ollaan sit vähän helvetin varovaisia. Mä vähän veikkaan, että tätä ei tulla kuvaamaan kyllä ollenkaan. Ihan vähän sen takia, koska tää alkaa olla ehkä jo inahengen vaarallista. Kuvataan nyt vähän kuitenkin. Täällä on tämmösiä kohtia, kun pystyy vähän kävelemään, mutta sitten tullaan aika tämmöiseen joo. No niin, sit päästiin toi alas ja nyt oikeastaan olo helpottuu aika paljon. Toi oli oikeasti tosi kuumottava kohta ja katsotaan, että tässä eilisestä innostuneena niin napataan nyt sadeviitat ja lähdetään vähän liusumaan. Mäkiähän ei ole ikinä liikaa kiivettäväksi, niin huomattiin tossa, että liuku oli kivaa, mutta Iina laisti poluuri sitten johonkin matkan varrelle. Niin lähdetään sitten etsimään. Iina uskoo, että hän paikasi puhelimen varmaan tuolla kohti. Katsotaan. Taisi olla.
Saakeli tätä. Ja tällä kertaa ruokana jonkun, en muista mikä juustopasta, ja sitten on kuivattu kidneypapui, jauhelihaa ja tässä ei tainnut olla homejuustoa. Mitäs sulla? Mulla on tämmönen, mikä tää oli, joku perunapekoni juttu ja sitten täällä on joukos itse kuivattua jauhelihaa ja aurajuustoa. Nice. On kyllä aika hyvä. Nice. Ja huomattiin tossa, että kun kävellessään tuolla ja näin, niin perkeleen me molemmat kyllä paletti, tai niinku naamat on ihan palannut molemmilla. Niinku ollaan ihan tämmösiä tomaatteja saatana. No, mutta minkäs teet? Kirkkaanpunainen ukkeli. Muutenkin ihan punainen ja nyt vielä niinku entistä punaisempi. En uskonut se olevan mahdollista, mutta kyllä se vaan on. Kato tätä lärviä. Saatana. Mut tommonen ehkä yksi juttu vielä, että tuli mentyä kuitenkin kihloihin myös tossa toi sitten, kun vähän kiipeiltiin tonne uumallisen päälle. Et alun perin ajattelin kosia, kun oltais päästy tonne huipulle, mutta ehkä tämä on oikein hyvä. Joo. Maailman onnellisin nainen. Ajateltiin ottaa tässä vielä pienet iltakävelyt, että kello alkaa olemaan 6. Vähän ton huiputusyrityksen jälkeen ollut ollaan vähän niin vaan maattu tuossa teltassa ja syöty ja keräilty itseämme. Molemmilla on naamat ihan palannut. Mennään ottaa tämmönen kevyt iltakävely tähän vielä. Tässä nyt alkaa olla vähän noista iltapalamatskua. Pekonia, on munaa, on ruisleipää ja tuorejuustoa. Varmaan jonkun ajan päästä aletaan syömään. Ja sillä välin tässä meidän teltan vieressä me otettiin tämä paikka vähän silleen, että joku oli valmiiksi pikkusen rakentanut tämmöistä muuria tähän ihan niinku tuulen suojaksi. Ja me nyt päätettiin vähän vahvistaa sitä vielä. Tässä oli periaatteessa tehty vähän tämmönen ympyrä. Mutta ainakin tällä kertaa niin kovimmat tuulenpuuskat on tullut tuolta. Ja ainakin viime yönä tuntui ihan niinku perseeseen asti. Niin lyötiin tohon vähän enempi kiveä pikkusen korkeammaksi, ei nyt mitään hulluttelua. Ja joo, katsotaan olisiko tänä yönä perse vähän vähemmän jäässä. Ja huomenta. Se olisi sit 4. aamu. 4. aamu ja ollaan vielä täällä Tarfalan laaksossa. Niin kuin saattaa huomata. Kello on 7:30 ja vähän vielä väsyttää. Kyllä se tästä taas. Nyt tuli nukuttua kyllä hyvin. Iina heräsi monta kertaa yöllä juomaan. Oli se kyllä suolaiset ja rasvaset setit. Mitä syötiin eilen, et kun oli noit munaa ja pekonia ja sit vedettiin vielä kuivalihaa. Ei tarvittu kupatakaan mitään hyvää yön toivotuksia, kun väsytti niin paljon, mutta joo. Tässä sitä sitten taas pitäisi heräillä ja varmaan juoda kaffeet ja jes. Katsottiin tuossa toi säätiedotus ja pitäisi olla aika lailla tämmöstä melko pilvistä koko päivä. Tuuli saattaa yltyä jonkun verran, ei nyt mitään ihan järjettömiä pitäisi olla. Mutta
kyllä se huomaa tässä aamulla jo, että teltahelmat lepattaa vähän enemmän kuin muina päivinä. Mut tultiin tosissaan siihen ratkaisuun, että lähdetään ei purettu telttaa vielä ja lähdetään tästä koitetaan päästä, jos päästään tuolta tonne ja sieltä aukeaa sitten vähän taas tommoista erilaista maisemaa. Tultais sen jälkeen takaisin ja lähdetään sitten taas vastaavasti tohon suuntaan. Miten on reissu sun mielestä mennyt tähän asti? Hyvin. Tosi hyvin. Tiedätte nyt kaiken näköistä ollut kuuma ja kylmä ja auringonpaiste ja palaneen naamo ja märkiä kenkiä ja hullui nousu ja laskui, mutta hyvin. Mä oon samaa mieltä kyllä. Jotenkin ollut tosi monipuolista maastoa kuljettavaksi ja tosi paljon ollut niin ihmeteltävää. Ja toikin, että jotenkin me lähdettiin tommosesta ihan niin kuin pöpeliköstä ja niin koivumettästä ja ollaan päädytty tämmöisten niin kuin vuorten juurelle tämmöiseen aika korkeaseen laaksoon. Onko tämä jossain vähän päälle kilsan korkeudessa? Tai niin kuin ilmasto on täysin erilainen ja se on ollut ehdottoman hyvä puoli, että ei ollut yhtään itikkaa. Jep, ehdottomasti. Tai nähtiin me tossa 2 hyttystä. Eikä ihmisiäkään liiaksi, että muutamat on mennyt tosta ohi ja toiset on vaan kävellyt ohi. Yksi morotti. Niin yksi tuli vähän jotain juttelee. Niin me lähdettiin niin kuin maanantaina kävelee. Silloin oli itse asiassa viimeinen, kun joku ruottalainen viiksekäs polkujuoksijamies huikkas meille hei. Se oli varmaan niin kuin viimeinen semmonen, että olisi puhunut kenellekään. Ja tänään on torstai ja nyt ekan kerran. Niin, ekan kertaa juteltiin. Tuossa tuli joku vanha pappa vastaan ja kyseli vaan,
mistä ollaan tultu ja kerrottiin mistä oltiin tultu ja hän sanoi, että hänkin on joskus aikoinaan mennyt ja oli semmoinen tosi vanha putkiriikka selässä. En tiedä onko jostain 80-luvulta, mutta hemmetin hienoa. Ihan harmaahiuksinen ukkeli ja siinä se vaan porskutti menemään. Tähän asti tunnelmiin, niin kaikki on hyvin. Tai enemmän kuin hyvin mun mielestä. Jep. Seuraavaksi olisi tarkoitus alkaa laskeutumaan sitten tonne Laaksoon. Saadaan ruuat huiviin ja kahvit keitettyä. Mehän otettiin tälle reissulle vähän silleen kaasua reippaammin mukaan, että ei tarvii niinku säästellä, että jos just niinku ollaan paisteltu makkispekkistä tai kananmunia, pekonia ja näin, tai halutaan juoda vähän ekstra kahvia, niin kaikki on mahdollista. Et meillä on semmonen perus keskikokoinen kaasu ja sitten meillä on tommonen. Mut syödään loppuun ja jatketaan. Raportti loppuu. Huomaa heti, että tultiin tähän polulle, mikä vie tuolta Nikkaluoktasta Kepnelle ja turisteja on kyllä, tai retkeilijöitä on kyllä tosi paljon heti. Et tossa Tarfala-pätkällä oli muutama tuli vastaan, mutta täällä tulee niinku jatkuvalla soitolla ja syötöllä. Et nyt kun ajettiin täältä vähän telttapaikkaa jostain pikkusen kauempaa tältä polulta kuitenkin, et ei niinku tarvisi ihan koko ajan katsella ihmisiä tai miettiä, että ne kulkeeks ne tosta telttapaikan ohi tai mitään muutakaan sen semmoista. Kato, koko reissu aikana en oo nähnyt yhtä. Murkkukeko. En tiedä, alkaakohan Iina ole vitun väsynyt näihin mun läppiin. Koste sanoi, että en mä oo väsynyt, mä vaan haluan löytää sen telttapaikan ja päästä hakemaan vettä. Leirikin alkaa pikkuhiljaa tässä näin valmistuun. Tässä on meillä vähän vedettiin snäkkiä ja tuosta jonkun matkan päästä löytyy vesipiste, eli juokseva pikkupuro. Ja koska se oli kuitenkin sen verran kaukana, niin
päätettiin, että täytettiin vielä tämmönen vesirakko sitten siinä samassa ja sen saisi kivasti tähän ja se ei vuoda, vaikka sieltä tippuu koko helvetin pussi vaan kastu tossa kun mä uitin sitä tuolla purossa, niin alkaa olla aika setit kohdillaan, eikä maisematkaan yhtään hullumat kyllä. Sitä on kyllä oikeesti niinku ihan hullu tää auringonpaiste. Oltiin varauduttu tuuleen ja tuiskeeseen ja täällä on vittu paistanut 4 päivän putkeen aurinko. Vittu kovempi aurinko, kun siis täällä on ollut lämpimämpi kuin Turussa koko kesänä. Jep. Siis huomattavasti lämpimämpi. Jep. Ja siis kun toi polttaa niinku tosi kuumasti toi aurinko. Ollaan kyllä molemmat naamasta ihan palettu. Sattuu naamaan. Sattuu olla. Noniin, nyt kun kerrankin muistaa sanoa, niin me aletaan painumaan pehkuihin. Jatketaan aamulla. No, mikä sulle tuli? Mitä? Ei tää paha ees. Pikku tuhnu vaan. Helvetti. Otatko sä happeesi vielä? Saatana. Selviiks sä? Aina mennä ulos. No. Oh. Joo, hyvää huomenta. Katsotaan mihin ollaan jäätykkä. No. Kello on tosissaan vähän yli 7 aamulla. Molemmat herättiin nyt tähän ja Helvetti. Maisemat on kyllä kauniit. Vähän tuo tommoista tummaa pilveä, mutta se ei kyllä haittaa tässä kohtaa yhtään. Kunhan ei olla ihan hulluna satamaan. Ja tietty, että iltapäivällä ei sit tosiaan ihan huono ilma, että päästään siihen kopterin kyytiin. Joo, niin kuin ehkä huomata saattaa, pikkasen turvonnut ja pikkasen palanut. Että suolaa on vedetty ja aurinko on otettu, että kävelty on kilometrejä. Että hyi helvetti. Ihan semmonen vielä, että tämmöisissä retkissä, niin kun ei oikein pääse suihkuun, ei pääse kunnolla pesulle. Nyt täällä on niinku lämmin täällä alhaalla, että nyt saa nukkua alasti makuupussissa, mutta muuten ollut niin kylmä, että ei oikein halunnut edes mennä ehkä pesulle, että jäätyy tonne saman tien. Ja niin nyt täällä on, voitte kuvitella, että täällä on semmonen, haisee semmonen viikon hiki, pierut, röyhyt ja sukkahiki. Että alkaa olla teltassakin ihan semmonen mielenkiintoinen basaarin käry. Ei mitään, jatketaan näillä. Sitten alkoi taas matka ja lähdetään vähän herättelemään jalkoja tässä kohtaa. Huomaa, että tässä kun on muutamat hetket täällä viettänyt, niin alkaa vähän niinku tuntua ja puuduttaankin jossain kohtiin, mutta kyllä niitä taas heräilee.
Oikein. Vuoppa! Vuoppa! Vup, vup, vup. Aletaanko olemaan vähän valmista kauraa jo? Jolla jäänyt sukka. Vittu mä en kiipeä enää ikinä mihinkään. Jeesus. Otti kovilla kyllä. Ja saatana kovilla. Ja kaikille teille mätäsäkeille kotona, että jos tää nyt näyttää jotenkin semmoiselta, että mitä te siinä puuskutatte ja näin, niin voi tulla kokeilemaan. Tässä on niinku, näkyy varmaan tätä laaksoakin vähän. Tuolta alhaalta asti me kuitenkin tänne lähettiin ja porskutettiin. Siellä näkyy taas komeata vuorta. Ai hitto. Kyllä se vähän niinkin taitaa olla, että jos niinku haluaa nähdä hienoja maisemia ja korkealta, niin siinä on ainakin kivuttava itse. Ei auta. Ei auta. Sitten vielä alaspäin. Ja saattaa olla, että käydään olusella tossa kaukana olevassa Kebne Stationilla. Ja sieltä sitten kopterikyytiin. Ja kännissä! Noniin. Päästiin tuolta alas asti ja tultiin tähän nyt vähän Kebne Stationin ravintolaa. Ehkä tästä vois nyt, meillä nyt on edessä tässä vielä helikopterimatka Nikkaluoktaan ja siellä sitten yksyä, mutta vois sanoa näin, että vaellukset on vaellukset. Vaellettu tältä erää. Pienet sille. Pienet sillä ja vähän isommat. Siinä meni helikopterilla 6 minuutissa, vähän alle 6 minuutissa, niin 20 kilsaa ja ai jumalauta, että oli siistiä. Toi maksaa tosiaan 110 € suuntaansa, mutta mä en oo ikinä itse ollut helikopterissa. Ja tavallaan toi, että pääsi tuolta niinku vuoristojen läpi, niin oli aivan vitun siistiä. Anteeksi kiroilu niitä taas jälleen kerran, mutta ihan vitun siistiä. Edelleen ihan tsäppädäppädää. Mitä mieltä? Oli kyllä siisti, siis en oo kans ollut helikopterissa ikinä. Vähän jännitti niinku alkuun, mut
Siis ihan sikasiistiä kyllä. Eikä ollut mitenkään niinku pelottavaa tai muuta, mitä aluksi ajattelin, että vittu jos mä oksennan tuolla. Ei nyt ollut ehkä semmonen ihan lähimaillakaan. Ei. Pelkkää plussaa. Eipä. Taas yhtä kokemusta rikkaampana. Siis tää niinku edelleen meidän reitti vaan ihan täpinöissä edelleen. Tää koko homma niinku tarkoitus on ollut kyllä nimenomaan lähteä seikkailemaan ja hakea elämyksiä. Niitä on kyllä niinku piisannut, että ihan hullulla tavalla niinku ollaan yritetty yhtä vuorta kiivetä, ei onnistuttu, ollaan silti tehty huiputuksia, ollaan tultu satana vuorelta sadetakkien kanssa pulkkamäkeen alas jäätikköä pitkin ja niinku ja nyt niinku helikopteriin vielä, niin en tiedä. Jos ei tässä silleen niinku elämyksiä piisaa, niin en tiedä kyllä missä sitten, että Onks nyt varmasti pisset mukana? Ai vittu. Tos jotkut ruotsalaiset naureskeli, kun Topi pakkas tommosen 6-päkin pissejä tonne rinkkaan. Mut Hullut suomalaiset saatana taas. jälleen kerran. Vittu ja kaikki oksitkin saatana jalkoihin. Tohon saa ainakin seurauksia muuta parempaa. Ja hyvää huomenta. Se olisi sitten lauantai-aamu ja viimeinen aamu sitten täällä Ruotsin puolella Nikkaluoktassa ja tältä näyttää meidän maisemat tänä aamuna. Poroja perkele. Oi mitä vauvoja! Kun mies laittaa käden takaraivolla. Ei Pekkola! Joo. Se tuli mullekin. Niitä tuli, ei montaa, mutta tuli siis pari. Mitä mieltä olet? Eli tämmönen niin kuin... Muutama. Hyvä, että noi varoittelee kyllä. Painaa naisen päätä niin syvemmälle. Noniin, oli hyvä reissu. Kyllä. Käytiin vähän käytiin Ruottiin Lappiin kattelee Tarfalanlaaksoja ja ensinnäkin mieleen aivan järjettömän paljon. Onko sulla Iina jonkunnäköisiä ajatuksia tästä, miten homma meni? Siis kaikin puolin ihan täydellinen reissu. Siis kaikin puolin niin me tehtiin jotenkin tosi oikeita valintoja. Vaiheiltiin tosi paljon tai vaihdettiin suunnitelmia lennosta, mutta jotenkin kaikki valinnat meni nappiin. Ja kelit oli hyvät, vaikka välillä oli vitun kuuma ja välillä oli vitun kylmä, mutta niinku kelit oli hyvät kuitenkin. Vitun kuumaa, vitun kylmää. Niin. Ei saattanut vettä yhtenä iltana vähän, mutta niinku, se on ehkä mun mielestä tärkein tossa. Ja joo, siis en mä tiedä, kaikin puolin vaan niinku oikeesti ihan täydellinen reissu. Ihan hirveesti hyviä juttuja ja niinku uusia kokemuksia, seikkailuja, mitä me lähdettiin hakemaan. Ja niinku, joo, mä en tiedä, mä en osaa muuta sanoa kuin niinku ihan niinku 10/5, että ihan täydellinen reissu. Ihan samaa mieltä itse ja ehkä se mikä yllätti niin kuin tässä, että me oltiin tosissaan varauduttu, että olisi tullut paljon vettä, olisi ollut paljon räntää, olisi ollut paljon niin kuin lunta ja kylmää keliä. Mutta sitten me saatiinkin niin kuin sen sijaan niin kuin kesähellettä, että tuollahan oli niin kuin lämpimämpi periaatteessa kuin Turussa. Se mitä niin kuin tähän asti keväässä ja kesässä on ollut. Niin mut aivan järjetön reissu. Mut tässä kohtaa ei niinku varmaan sit yhtään enempää, että voidaan sanoa, että heippa! Hei hei! Nyt se tuli just pois. No mä olin just tulossa siihen.